No niin, kaikki on ihan ok. Kaksi viimeistä vedetään tällä kertaa videolla. Että, joo. Nyt on ohjaimet ladattu tai kapulat. Something dark and malignant, deep inside this mountain from which we cannot escape. The only hope is to confront your demons. One must treat the source, not the symptoms. Onks nää vähän heiluu sellaiset? Vähän heiluu, et en oo ihan varma, et miten tää tulee onnistu, mutta tää on melko varmasti viimeinen osa, koska kyllä me tän saan tästä pelattua läpi. Melkein koskin. Huhhuh. Joo, kyllä tää vähän on hankalaa tässä. Välillä ottaa vähän tolleen huonosti ton. Vittu. Ei saatana. Me muistan kuin vittumainen tää on ollut tää. Vitun taso. Tää on varmaan yksi vittumaisimmista tasoista, mikä tässä. Pelissä on. Ja syy tulee ihan kohta. Suoraan tohon eteen varmaan. Tän takia. Jumalauta. Ai. Nyt osuu pää toho. Oi vittu, ei oo enää panoksi. Yksi panos. No, haulikossa vielä jonkun verran. Vittu, kun ei jaksa näitä käsiä pitää tässä. Ammutaan tuo vielä tosta ennen kuin. Nuohan on vittu nopeita homoja. Jumalauta. Joo. Niin vittu se meni. Siellä on toinen. Lähetään mieluummin tonne toiseen suuntaan.
Voi vittu, miksi me tänne tulin? Jatketaan tästä suoraan. Ainakin on vauhti päällä, ettei nuo pysty mitään tosta tehdä. Ei ehtinyt asetta ottaa. Jumalauta. Emme saanut sitä. Vittu. Sen me olisi halunnut saa. Kolme panosta ainakin tässä valopistoolissa. Vittu, kun ei pysty paljon ton eteenpäin. Me osasin arvata, että jotain käy. Taas hidastuu vauhti, elikkä sieltä tulee ihan varmasti kohti jotain. Mikä vittu tuo ääni on? Ei saatana, me ammuin vittu paniikissa. Ammuin vittu paniikissa tonne. Nyt se vittu paska tulee taas tänne. Ei kiitos. Ammutaan nää kaikki, mitkä on tässä lähellä. Sinä lähet siitä. Sinne meni kaikki revolveripanokset. Me halutaan uksi jättää. Utsi jättää ainakin itselleni, koska... Vittu. Ladata aseen, me haluu yhdellä panoksella olla tässä. Lähetäänkin. Vittu, tää on iso mäki. Ihan vitun... Ihan vitun pieni. Ei jumalauta. Tuli kunnon ahtapaikkaan. Noita ei varmaan edes tarvi ampua, koska me en muutenkaan osuisi noihin saatana Wendikoihin. Ja jos joku ei tiennyt näitten olioitten, noitten olioitten nimi on Wendigo. Tai nuo on Wendigoja. Se olisi ihan hyvä, jos
porukka tietäisi, mistä tässä pelissä on kyse. Ennen kuin pelaa. Nyt ollaan muut taas. Hississä. Tää ei oo mikään mukava hissi, koska tässä ei oo edessä mitään vitun... Jumalauta! Vittu, että nuo on rumia. Siinä. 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 Siinä oli ensimmäinen taso, sitten on vielä yksi taso jäljellä ja se on viimeinen taso. These are very troubling results. It seems we came dangerously close to losing you altogether. Ja on muuten ihan varmasti pelin vittumaisin taso. Sen voin sanoa. 13/20, salainen 0/1, B plussa. No, mennään sillä, mennään sillä. Jatkaa. Yes, yes, my friend. The home stretch. Our undertaking is nearly complete. We're almost at the root of this malignant force. This procedure is not without its risks. You're going to need all your wits about you. Saanko me ampua tota? Tästä tulee mukava. Voi olla, että joutuu muutaman kerran kuolemaan tässä tasossa. Jep. Noin. Jompakumpa me saa olla. Oo. Oikeesti. On a feast of your blood. Siellähän se on. Viimeinen vastustaja. Ei mikään kauhea pienhomo. Hei, kato tänne! Älä kato! Hyi saatana! Vittu oikeesti!
ammutaan ensiksi pistoolilla ja sitten lopussa ammutaan. Lopussa ammutaan sitten haulikolla, kun se tulee lähemmäs. Noni, antaa tulla. Joo, vittu valmis. Älä nyt vittu heilu. Älä heilu. Noin. Ladataan tuoki. Tän takia tää on kapuloilla paljon helpompi pelata. Koska tässä joutuu aika lailla ampumaan molempiin suuntiin. Jumalauta. Hyi vittu! Vittu, tuo oli ruma! Nyt taas ottaa utsit. Tässä on hyvä käyttää utsia. Koska ne on nopeampia, niin on helpompi ampua kuin revolverilla. Noin. Siinä on ensimmäinen. Itse asiassa me voisin... Oliko siinä? Utsi. Ja sitten taas lähtee tämä. No ei tää kauhean huonosti on mennyt tähän mennessä. Oho. Näitä ei tarvi ampua, näitä ei ole mitään. Nyt on panokset lopussa. Mistä? Ai siinä. Sitten taas morjestaan tätä vitu isoa vitun murkkua. Otetaan tosta taas revolverit mukaan. Hei, nyt pikku loppukaan. Mene helvettiin siitä. Noni. Mene vittuu siitä. Se on niin vitun rumaa, saatana. Ai mä mun molemmat. Yhden panosta. Mitä vittua? Jumalauta. Vittu mikä homo. Ei. En tykkää tollasta.
saatana monsterit tulee koskemaan. Loppu suora. Tässä ei oo enää paljon jäljellä. No. Sieltä. Meni yli yksi lipas molemmista. Nyt taas käytetään vaan oikeet kättä tähän. Koska tossa... Noin. Vasemmassa aseessa on vielä panoksia. Tässä nyt voi olla, että menee vähän aikaa ennen kuin me pääsen tän läpi. Taas tää. Nyt me voi vittu ampua nää saatana homot tästä matkan varrella, saatana. Nuo just nuo vitun hämähäkit, kun niitä tulee joka helvetin paikkaa. Joka helvetin paikkaa ja... Siis tää ei oo ees vaikee kohta tää. Ammun nyt se vittu, ei! Siis vittu me ammuin suoraan sitä kohti, mut ei. Ei jumalauta oikeesti. No, tulkaa nyt vittu. Esiin sieltä. Taas ollaan valmiina. Me ehkä ammun molemmilla käsillä. Noin, sinne lähti ensimmäinen. Sitten toinen. Yksi lippallinen käyttää näihin. Toinen lippallinen käyttää noin. Ja nyt tulee ase tänne. Aha! Ja sit vielä lisää. Oliks se viimeinen? Ei. Revolverista loppuu ihan panokset. Noin. Nyt mulla on utsia. Siinäkin on panokset lopussa ja haulikossa on panokset. Otetaan tosta tuo ja... Otetaan tuo. Noni.
Hey! Se oli siinä. My goodness. Well, that went far better than expected. At least from our perspective. And but I bet it felt like the ride of your life, eh? I'm going to give you something to help you relax. No, tollanen ei paljon haittaa tollasen vitun paskan jälkeen. Noniin, anta tulla. Tässä on käsi. Kaksituhatta ja... B. Siinä se olikin. Ei pysty enää ampukkaan. No, siinä oli Rush of Blood. Me saata pelata Until Dawnin sen oikeen pelin joskus. Riippuu haluaako porukka ensinnäkin. Ja... Niin. Ei tässä oikeastaan mitään muuta. 3 videoa saatiin tää koko peli läpi. Että... ei muuta kuin hyvät perjantai loppuillat kaikille. Ja lauantain sitten katsotaan, onko se striimi vai onko joku toinen video. Mutta siinä oli kaikkia. Koettakaahan pärjäillä sitten.